Perkele, kun kinkku on jäätynyt. Jääkaappi niin kylmällä, että no se on hyvä, ettei tuu ahmittua, kun ja samalla voi niinku myötä elää niinku historiasiipien kahinaa, kuinka täällä ennen vanhaa talvella, kun teltassa asuttiin tai ei ole mikään liekkota ollut tai iglu, niin ainahan se oli jäässä se liha. Mutta hyvinhän se tietysti säilyy.